Mitä vitu puut on naru? Ymmärrät, kuuntele ollenkaan. Ei se siihen silleen saa pois. Lyö siihen puuta vasten sitä vitu appia. Hölmö kun toi naru. Nyt lähdetään. Ei toi pitää sammua. Ei se musta kaljaa. Voin tuon rötkällekin. Kaljalla vittu. Voin tän nyt katkaista. Meillä ei nyt mitään muuta kuin toivon tää kalja. Hei vittu oikeesti. Ei. Ettekö te ymmärrä? Ja toi näkyy niin maan vitusti joka puolella. Toi näkyy niin maan vitusti. Kuka haluaa tää kirveen? Missä? No mutta tässä siitä maasta. Muuta ei väliä. Kato toi puukin kitee jo vittu. Niin ihan oikeesti. Katkaskaa se vittu. Luulette sitten oikeesti. No voi tää vittu pystyy, ei mua kiinnostaa. Katkaas sen saatana. Oi vittu. Ja me tarvitaan nyt vitusti lisää. Meidän pitää rommuttaa tää ihan. No se sammuu joo. Ihan kokonaan. Ei me voida jättää tätä